Yksi Suomen historian ikonisimmista urheiluhetkistä oli, kun Suomi kohtasi Espanjan vuonna 2013 MM-karsinnassa. Hallitseva Euroopan ja maailmanmestari Espanja oli tuolloin FIFA-rankingin ykkösenä, kun taas pieni ja piskuinen Suomi kökötti siellä 87. Gionissa pelatussa ottelussa Suomi oli häviöllä 1-0, kunnes reilut 10 minuuttia ennen päätösvihellystä Alexander Ring syötti pukille, joka kilautti Suomelle kaikkien aikojen tasapelin nimeltään Gionin ihme.